No niin, aamupäivää vaan, ja mä yritin lämmittää tai sapuskaa, ja mä otin nyt testiin tän hetki sitten, ja hyi hitto, tää on pahaa, hyi hitto, tää on pahaa. Tää on ihan paskaa, älkää hairahtuko tähän. Tällaista mä lukkasin, laitoin juustoa tähän joukkoon. Laitoin juustoa tähän joukkoon, mutta hyi helvetti, tää on semmoista paskaa, että tää ei voi syödä erkkikään tästä, kun tää maha porähtää kuralle, tää on pakko kaapia takaisin tohon noin laittaa roskiin. Hyi, voin sanoa, että nyt meni se, nyt on sikoja ruokaa. Nyt ei meikäläinenkään pysty syömään, hyi hitto on pahaa. Nyt ei pysty syömään meikäläinenkään. Pörähtää heti housuun, kun mä syön tällaista paskaa, hyi saatana. Ihan hirveetä tää ruoka, ihan hirveetä, kattokaa nyt miten tää tämmöstä. Tää ei ois ruskeeta kastiketta kuin tämmöstä hyytelöä, saatana. Tää on ihan tämmöstä hyytelöä, tää ei näytä ees ruskeeta kastiketta nähnykkää. Ja lihapullatkin on ihan täyttä, mä en tiedä mitä lihapullaa tää on, mutta kattokaa tätä, hyi saatana. Ihan oksettaa tällainen ruoka, hyi hölvetti. Hyi, älkää hairahtuko tällaiseen ruokaan, hyi. Kuka tätä syö, saatana? Varmaan siellakin pörähtäis paska, tai pörähtäis mahassa, kun ne söis. Tällaista ne sais kauhean sykärin, kun sieltäkin tällaista sapuskaa rupeis syömään, niin sieltäkin sais varmaan kauhean sykärin, kun ne tollaista söis. Niin tääkin on parempaa, tää juustoinen kasviskeitto. Hitto, tää on hyvää. Tää juustoinen kasviskeittokin, niin vaikka tää einesruokaa onkin, niin kyllä se tän voittaa mennen tullen, tän hyi helvettiin. Kyllä se tän voittaa mennen tullen, niin pakko se on tonne laittaa nyt toi, ja huuhtelu menee toi. Toi menee huuhteluun. Nythän se tuli todistettua se, että miten toi jalostajan toi lihapyörykät ruskeassa kastikkeessa on, hyi helkatti, se ei ole sikojen ruokaa. Mä en tiedä mitä ruokaa se on, mutta se ei edes ole sikojen ruokaa sekään. Se on ihan hirveitä kuraa. Mutta ei mulla sen kummempaa tässä, niin joo, katsellaan tässä taas eteenpäin. Ei muuta kuin oikein mukavaa loppiaista kaikille. Tämmönen tapaus tällä kertaa. Nyt löytyy semmoinen ruoka, mikä ei ole sijollekaan edes tarkoitettu. Kyllä sitä pörähtää mahakuralle, jos sitä yrittää syödä näihin kuvia tunnelmiin.